tarkoittaa sitä, että 22700 kiloa on tuota kuormaa.
ja näin kun löytäisin. Thank you.
renkiä. Ne on pantu konekkoon. On syöttävä lisätty, oikein reippuja. Traktori vetää kaksi vetoa ja sitten alkaa tauko. Eli siellä toiset lähtijät voivat rentaan lämmitimet laittaa paikalle tauon ajan.
toisinkin nopeamman ajan jo ajan. Joona Juvonen. Thank you.
Tässä karjana on pienimmällä kuormalla eli 3200 kiloa alle 340. Hyvin tullo. Thank you.
Konin! Nuo tarjolla tänään viimeiset annokset, jos on nälkä, niin jo tarvitsee kotona laitella ruokia, kun on rauhoittamaan näkkiä. Thank you.
ihan mitään vittua. Ensimmäiseksi palautetaan Savon Hitain peruuttaja Tuomo Nissinen, Hannu Mesonen, Ville Vilponen, ja Ville Vilponen. Onneksi olo on tästä, kuule vähän uistamisi. No niin, voimanaiset, voimamiehet. Luetaan suoraan näytöllä, nyt voi sanoa niin iso lappu. Voittaja on Päivi Päkki. Aika 37.65. Oliko paikalla? Oli paikalla. Onneksi olkoon. Applaudien saattamana Päivi Päkki. Ja kakkonen on Marika Silvenainen. 34.09. Onko Marika Maiselissa? On. Onneksi olkoon. Ja sillä lailla, tällä lailla. Anne Marttinen, kolmas. Oliko Anne Marttinenkin paikalla? Ja kaikki oli paikalla. Hyvin männät. Hänen miehillekin pois antoi palaa. Annetaan nyt miehillekin, kun minä meinasin, että tämä riittää. Ja Ariel Talohuhta oli miesten puolella ensimmäinen ajalla 19.94. Työpaikalla oli Ariel Talohuhta sitten toisena. Ville Saakkonen, 22.47. Ja kolmantena Satu Kautonen, 26.88. Oliko Satu Kautonen? Oli siinä. Kiitoksia kannatuksesta ennen viikkoa. Ja sitten aloitetaan varsinaisen traktorin vetokilpailujen palkintojen jakoa ja aloitetaan pienimmästä sarjasta alle 3 litraa. Voittaja on Tomi Juutilainen. 0.19, 0.1. Toinen oli Viljami Laukkanen, Sulkalo. Ja Jan Koskinen oli kolmas. Anteeksi, koski aika, vaikka tiedä kyllä lukkoa sitten, kun minä lupin vaiheessa koski aijaksi Rantasalaa. Ja Viljami oli Sulukavolta ja Tomi oli Rantasalaa. Kannatti tulla. Kannattaa tulla kauempaakin kuin vielä makkarat. Alle 4 litraa voittaja on. Voitto Kivimäki Alavieska Valmet 12.02. Aika 0.17.54. Ei nyt tarjosi. Onneksi olo on tulee tässä autolle ensimmäiselle. Ja tässä on varmistettuna puumalle lahjakortti. Eikä semmoinen oikealle mieltä. Ja toinen Niko Löytäinen, Leppä Virta. Aika 0.20.33. Ja kolmas Rantasalmen Heikki Kokkonen, 0.21.86. Mäkehän miehet kuvaan sinne. Seuraa faksi alle 5 litraa. Voittaja Risto Vihavainen, Rantasalmen 0.21.89. Toinen Niko Löytäinen, Leppä Virta 0.2.3.3.4.
Kolmas Pasi Polottinen 024-52. Lapsen lenkkarille ei ole vielä löytynyt omisten jo. Keski pitäisi vielä löytyä. Ja seuraa sitten jatkoa alle 6 litraa voittaja Jukka Viuhkonen 016.39. Toinen Marko Heiskanen 020.97. Marko Heiskanen, Niko Haikkonen. Heiskala. No niin. Kolmas Matti Nissinin Kouvola 0230. Paino ja keula on vaan, niin se on tullut ykönen. Keli ei kun parannu. Alle 7 litraa seuraavaksi. Jukka Viuhkonen Kouvola 0.18.01. Sami Kämäräinen Rantasela 0.22. Eero Mähöinen Rantasela 0.22.29, kun Samilla oli 0.22.26. Tästä lähetti nyt Miinan kanssa Kylypylään. Onneksi olen. Seuraa viimeinen sarja, eli yli 7 litraa voittaja. Tomi Juutilainen, Rantasalami 02460. Kuningas Kuokka, niin se on kuningas Lohi, minä tästä aina laukun. Tämähän niin kuin Järvi-Suomen soi silloin, tämä Järvi. Harri Väisänen Juvalta, toisena 0.26.69. Henri Avitainen Juva 0.34.16.